Tervetuloa taas Messi-liveen. Nyt on vaalialan rekrystä kyse ja paneelimuotoisesti täällä jutellaan asioista. Koko lähetyksen ajan voi laittaa ja kannattaa laittaa kommentteja siinä lähetyksen vieressä olevaan chatti-ikkunaan, niin niihin vastataan täällä sitten lennosta. Mutta pidemmittä puheitta, niin Ilkka Jokinen, mikä tämä vaalijala oikeastaan on? Vaalijala on 110 vuotta nuori sote-palvelujen tuottaja ja meidän kohderyhmämme on erityistä tukea tarvitsevat henkilöt. Ja ehkä suurelle yleisölle suurin tunnetuin ryhmä tästä on kehitysvammaiset, mutta tänä päivänä tuotamme palveluja myöskin monille muille tähän ryhmään kuuluville ihmisille. Että tästä asiasta voisi kertoa paljonkin, mutta eikä päästä tällä alkuun. Joo. Millä paikkakunnilla vaalijala toimii? Vaalijalan suurin toimintayksikkö löytyy Pieksämäeltä, mutta meillä on toimintaa täällä Kuopiossa, Mikkelissä ja toista kymmentä paikkakuntaa on, missä meillä on toimintaa. Eli toimimme tällä hajautetusti, mutta kuitenkin suurimmaksi osaksi Savossa ja sitten Jyväskylässä. Ja nyt kun on paikkoja auki, niin minkälaisia erityisiä työtehtäviä, erilaisia työtehtäviä nyt on tarjolla työnhakijoille? Meillä tyypillisiä koulutuspohjia työntekijöillä on lähihoitaja, sosionomi, sairaanhoitaja, mutta sieltä löytyy sitten erilaisia terapeutteja, fysioterapeutti, toimintaterapeutti, psykologi, sosiaalityöntekijä, lääkäri. Eli ammattikirjo on aika suuri ja sieltä löytyy sitten periaatteessa vaikka rakennustyömiehiäkin joskus tarvitaan, eli ammattikirjo on tosi laaja. Ja jos noin hahmotellaan sitä paikkamäärää, että montako nyt olisi tarjolla, tai jos on sanottu auki olevaa paikkaa tai tällä tavalla, niin minkälaiselle määrälle kiinnostuneita hyviä hakijoita olisi kysyntää nyt? Tällä hetkellä, jos ajatellaan sitä, niin meillä suurin yksittäinen rekrytointi on Mikkelissä, jossa rekrytoidaan kerralla noin 35 henkilöä. Ja saman verran rekrytoitiin tänne Kuopioon tässä tämän vuoden aikana. Joo. Jos sitten siirrytään ihan asiantuntijan puheelle, eli Mia Veeman, olet vaalijalan Kihmulan palvelukodissa töissä, niin kerrotko, että minkälaista se työskentely siellä ihan oikeasti on? No, työskentely Kihmulassa, niin itse tykkään sitä todella paljon. On monipuolisia tehtäviä, ihmisläheistä työtä. Tykkään työnantajasta, saadaan lisäkoulutusta, saadaan virkistystä. Siis todella, todella tykätty työpaikka. Minkälainen semmoinen sinun työyksikössä semmoinen tyypillinen päivä olisi? No, työpäivä periaatteessa alkaa 7 aamuvuorot, päättyy iltavuoro kello 9 ja siinä välillä huolehdimme kehitysvammaisten arjesta ja luomme heille semmoisen kodinomaisen, turvallisen ja miellyttävän arkipäivän. Eli se on semmoista yhdessä olevista ja toimimista. Jos miettii, että minkälaisen kaverin sinä halusit työkaveriksi sinne, että kuka siellä teidän porukassa pärjäisi, niin minkälainen ihminen se niin kun olisi, jos miettii nyt vaikka koulutustaustaa ensin? Niin. No, joo. Koulutukseltaan meillä on sosionomeja, lähihoitajia, sairaanhoitajia. Työkaverina ihanet työkaverit, mitä minulle jo nyt on siellä kyllä tosi paljon, niin sosiaalinen ja työhön tarttuva ja semmoinen toimelias. Sitten meillä on paljon ammatinvaihtajia myös, jotka ei vielä ole kouluttautuneet näille aloille ja miettivät mahdollisesti, että voisikohan sitä alaa vaihtaa. Niin jos miettii nyt sitten, että haluaa vaalialaan töihin, niin onko oppisopimus vaihtoehtona siellä vai muunlaisia kuvioita? Kuka tarttuu mikkiin? Oppisopimus on yksi hyvä vaihtoehto, että oppisopimusten määrä meillä on kasvamassa ja meillä on useita kymmeniä oppisopimuksia kullakin hetkellä pyörimässä. Minkälaisia kokemuksia teillä on oppisopimuksista? Pääsääntöisesti hyviä, koska me testaamme lainausmerkissä kyllä henkilön, joka ohjataan oppisopimukseen, että hän soveltuu alalle, ymmärtää mihinkä on tulossa, eli
Eli meillä ei ole tämmöisiä niin kuin tilanteita, missä olette yhtäkkiä yllättymään siitä, että henkilö onkin väärällä alalla. Joo, ja sitten on myös tilanteita, että joku pohtii, että no minäpä lähden ihan koulun penkille kouluttautumaan aikuisella iällä, niin meillä on oppilaitoksen edustajia täällä paikalla. Niin kerrotteko, minkälaista se opiskelu sitten tälle alalle käytännössä on? Joo, tämmöinen ammatinvaihtaja niin kouluttautuu noin 2 vuodessa lähihoitajaksi esimerkiksi. Mutta jos hänellä on aikaisempaa osaamista, niin se opiskeluaika koko ajan lyhenee. Eli näyttötutkintolla suoritettu vaikka hitsarin ammattitutkinto, niin sieltä saa yhden tutkinnon osan sinne sitten hyväksi luettua. Eli se oppiaika lyhenee. Ja mä puhun nyt molempien meidän puolesta tässä nyt sen verran, että opinnot on hyvin työelämäpainotteisia. Eli se, mitä on aikaisemmin aikuisena, muistelee niitä entisiä opintoja, missä istuttiin pulpetissa viikkokaudet, niin se on mennyttä elämää. Haluatko, Jarmo, jatkaa? Joo, minä yhteenvetona voisin lisätä siihen tosiaan, että ammatinvaihtajia meilläkin paljon niissä koulutuksissa on, ja siihen on oikeastaan niin kuin 2 tietä, että lähtee ihan kylmästi suorittamaan sitä uutta perustutkintoa. Ja se on tosiaan sitten se sanotaan vuodesta 2 vuotta riippuen siitä aikaisemmasta taustasta. Mutta sitten on myös niin kuin toinen tie, eli tavallaan semmoinen vähän kokeilutie, eli TE-palveluiden kanssa järjestetään niin kuin tämmöistä työvoimakoulutusta, ja se on niin kuin tämä niin sanottu kakuas, eli kasvua, kuntoutusta ja avustamista, koulutus, mikä kestää niin kuin semmoisen 7-8 kuukautta ja on hyvin niin kuin työelämävaltainen koulutus. Ja se on tavallaan niin kuin semmoinen hyvä kokeilu ja ponnahduslauta, että siinä näkee, että onko sitten se ala tosiaan semmoinen, mikä kiinnostaa ja onko soveltuva sille alalle. Ja jos on, niin sen jälkeen pystyy hyvin kätevästi jatkamaan niitä opintoja sitten meillä niin kuin lähihoitajaksi ja tavallaan siinä niin kuin sen työvoimakoulutuksen aikana käydään niitä lähihoitajan tutkinnon osia niin kuin silleen läpi, että ne kaikki on sitten hyväksi luettavissa siellä tulevissa opinnoissa. Eli se käytännössä sen jälkeen vuodessa sitten onnistuu se lähihoitajan tutkinto. Ja näitä meillä nyt on paljon ollut, eli meillä on monena vuonna ollut niin kuin talvella peräkkäin se työvoimakoulutus, ja siitä noin 70% opiskelijoista on sitten jatkanut seuraavana syksynä lähihoitajaksi, ja se on niin kuin koettu hyväksi reitiksi. Millaisia työllistymistuloksia on sitten lopulta tullut koulutuksista? No se on ihan siinä sanotaan 90% paikkeilla, eli tosiaan kaikki, ketkä koulutuksen hyväksytysti suorittaa, niin Pieksämäen alueella on valtavasti näitä niin kuin tämän alan työpaikkoja, niin se on käytännössä niin kuin taattu työpaikka, jos oikeasti suoritat sen tutkinnon ja koulutuksen loppuun. Niitä vähän niin kuin revitään meiltäkin kesken pois, että se on se ongelma päinvastoin, että liian aikaisin meinaavat lähteä pois. No nyt kun Pieksämäki mainittiin, meillä on täällä paikan päällä Markus Westernen Pieksämäen kaupungilta, niin jos joku tuolta vähän ulkopuolta miettii, että Pieksämäki, mikä ihmeen Pieksämäki, siellä on ratapiha, mutta mitäs muuta siellä on, niin minkä takia Pieksämäelle kannattaisi muuttaa? No kyllä me ollaan semmoinen mukavan kokoinen pieni kaupunki, missä on kattavat, riittävät, hyvät palvelut lähellä saavutettavissa. Että ollaan kumminkin kaupunkimainen pieni kaupunki Itä-Suomessa, ja sitten tietysti jos meillä haluaa asua maaseudulla, niin siellä löytyy myös sitä maaseutumaista asumista, että tavallaan vaihtoehtoja löytyy suuntaan toiseen. Mutta kyllä tietysti nostaisin, meidän kulttuuripalvelut on hyvällä tasolla, meidän urheiluliikuntapalvelut on hyvällä tasolla, ja tietysti se, että mikä asukkaan kannata kiinnostaa, niin sitten asumisen laatu ja eläminen on kohtuullisen edullista verrattuna sitten moneen tämmöiseen kasvukeskukseen. Että niin kuin vuokralla tai omistusasumisessa, niin hyvinkin pienellä rahalla sitten löytää se mukava oman kodin sitten Pieksämäeltä. Että siellä on monien kokonaisuuksien summa, mistä varmasti jokaiselle löytyy sitten jotakin. Joo, siinä voi asuntojen hinnat, jos kiinnostaa, niin menee erilaisiin nettipalveluihin, missä asuntoja myydään ja katsoo Pieksämäki ja tarkistaa sieltä, että mitä se sitten maksaa, niin siitä varmaan saa ihan hyvää kuvaa. Siellä on netistä tullut kysymys. Minä kurkin täältä, että valmistuin. Siellä on Maarit, joka kysyy, minä valmistuin reilu vuosi sitten lähihoitajaksi 54-vuotiaana 30 vuotta liian myöhään. Onko Maarit nyt jäänyt ihan rannalle tästä vai kannattaako hakea? Vaalialaan rekrytoituu tänä päivänä ihmisiä hyvin monessa eri elämän vaiheessa, eli Maarit varmaan ikänsä puolesta on ihan tervetullut töihin meille, että meillä ei tämmöistä
kun puhutaan tänä päivänä ikäsyrjinnästä ja vastaavasta, niin sitä ei ole. Ja sote-alalla ylipäätään se on aika vähäistä. Nyt jos mietitään tätä sote, joka sanana on semmoinen tunteita kuumentava ja mietityttävä, niin jos joku työnhakija miettii, että uskaltaako tähän rylläkkään nyt lähteä mukaan, että tulee sote-uudistusta ja muuta, että menenkö minä nyt töihin ja kohta menee työpaikka alta vai mitä, niin mitä tällaisille miettijälle vastaisit? Vastaisin, että vaalialan toiminta perustuu olevassa olevaan oikeaan kysyntään. Meiltä kysytään palveluja. Me emme määrittele sitä, että mikä on se oikea määrä, mitäkin palvelua lähdetään. Ihan siitä, että mitä palveluita meiltä kysytään. Ja se on johtanut kyllä siihen, että olemme olleet kasvava organisaatio ja olemme laajentaneet elinpiiriämme siten, että tänä päivänä 12 maakuntaa ostaa meiltä palveluja, niin voisin sanoa, että tulevaisuus on kyllä turvattu. Sitten jos ajattelee tämmöistä, ihan niin kuin jos heittäisin opettajille nyt taas kysymystä koulutuspuolella, että minkälainen henkilö olisi soveltuva nyt sitten tällaiselle hoitoalalle, sosiaali- ja terveysalalle? Mehän yleisesti ajatellaan, että ne olisi naisia, että kaikki hoitajat olisi naisia, mutta se on väärä käsitys, eli niin naiset kuin miehet, että meillä on paljon koulutettu sellaisia entisiä rakennusmiehiä, jotka on sitten vaihtanut alaa, ja ne soveltuu sinne tosi hyvin, koska tarvitaan miehen mallia, he osaavat korjata autoja siellä näiden Vaalialan asukkaiden kanssa esimerkiksi, eli he tuovat siihen työhön toisenlaisen aspektin, eli ihan monenlaista. Joo, ehkä tuohon voi vielä lisätä sen, että ei siinä tosiaan tarvitse mitään muuta kuin sitä innokkuutta ja ahkeruutta, ja sit kokeilemallahan sitten selviää, että onko se ala oikea. Että etukäteen sitä on mahdoton tietää, että kun on jonkun aikaa opiskellut tai ollut töissä, niin kyllä sieltä sitten tosiaan tulee se näkemys itsellekin, että onko oikealla alalla. Ja meillä onneksi miehiä rupeaa olemaan pikkuhiljaa kaikissa opiskeluporukoissa yhä enemmän ja enemmän, mutta tavallaan vieläkin lisää kaivataan, että sitä miehistä näkymää myös sinne puolelle. Minkälainen suomen kielen taito pitäisi olla, että opiskeluissa ja työelämässä pärjää? Käytännössä pitää kyllä olla suomen kielen koe, eli S2, kun se nyt oli niin suoritettuna, että pystyy opiskelemaan ja pärjäämään sitten varsinkin siellä työelämässä ja asiakkaiden kanssa, että ihan ummikkona ei siinä mielessä pysty tulemaan. Tässä välissä sanon etäkatsojille, että tosiaan kysymyksiä kannattaa koko ajan laittaa sinne chatti-ikkunaan, niin niitä poimitaan täältä sitten. Joo, eli jatkan tuohon Jarvon asiaan vielä sen verran, että esimerkiksi se lähihoitajan ammatti, niin se vaatii, että osaa raportoida niistä päivän tilanteista sinne, niin se vaatii sitten sitä suomen kielen kirjoittamisen osaamista ja ymmärtämistä, että se on ihan turvallisuusasia. Mitenkäs sitten terveydentila, että minkälaisia vaatimuksia siinä alalle liittyy? No jos minä jatkan tästä saman tien, niin neliraaja halvaantunut ei voi olla esimerkiksi lähihoitaja, koska hän tarvitsee sitten itse siihen apua. Että, tietenkin psyykkiset ja fyysiset voimavarat täytyy olla kohdillaan. Ja sitten joissakin kohdissa katsotaan, että jos on kovin allerginen esimerkiksi, niin sitten kun kuitenkin veden kanssa täytyy olla tekemisissä ja pestä ja näin, niin että semmoiset asiat sitten niin kuin eivät ole esteenä, mutta en mä nyt muuta keksi kovasti. Niin, no sitten on soralainsäädäntö, eli sitten jos on näitä tämmöisiä henkirikoksia tai pahoja huumausaineongelmia, tällaisia näin, niin ne on kyllä este sitten. Tuleeko sulla mieleen muuta? Joo, onko meillä tässä paikan päällä yleisössä herännyt kysymyksiä tässä vaiheessa, että mikä mietityttäisi. Joo, jos tosiaan miettii sitten sitä ihan alan tulevaisuuden näkymiä, kurkataan sinne pitkälle, niin kun työhakija miettii mahdollisesti muuttoa, että jos nyt minä muutan Pieksämäelle ja ostan sieltä asunnon ja tulen nyt tähän töihin, niin tuleeko mulle sellainen 6 kuukauden määräaikainen työsopimus vai
millä lailla tyypillisimmin sitten rekryssä edetään? Aluksi mä vähän täydentäisin tuota, että miten sitten, jos on tämmöinen työrajoite, niin se ei todellakaan estä työn hakua, ja antaisin neuvoksi sen, että tämmöisessä työhakutilanteessa ja varsinkin työhaastattelussa kannattaa hyvin avoimesti tuoda esiin näitä erilaisia asioita, jotta voidaan pohtia sitä, että voidaanko sitä työympäristöä sopeuttaa siten, että päästään eteenpäin. Että siinä avoimuus on se ehdoton valtti. Minkälaisia työsuhteita tarjoamme, niin kun on kysymys koulutetusta ammattilaisesta, jolla on niin kuin kokemusta takana, niin kyllä toistaiseksi työsuhde on täysin mahdollinen, todennäköinen. Sitten meillä on tämmöisiä avustajatehtäviä, joihinka voidaan palkata määräaikaisiin työsuhteisiin myöskin henkilöitä, joilla ei ole vielä ammatillista sosiaali- ja terveysalan ammatillista koulutusta. Mutta pitää olla tietenkin soveltavuus siihen työhön. Nyt tässä Pieksämäki mainittiin, mutta onko mitään muuta hotspottia, missä nyt olisi todella, että tarvitsisi tietyn tyyppistä väkeä nopeasti rekrytoida? Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin tällä hetkellä se kuvinpiste meillä on Mikkeli, sitten tulee Jyväskylä, mutta Nenonpeltoon Pieksämäelle on oikeastaan semmoinen jatkuva rekrytointi, eli se on ehkä se varmin paikka, jos niin kun on ammattilainen, joka haluaa työtä mahdollisimman nopeasti ja on valmis tulemaan Pieksämäelle, niin kuin tuossa Markus kertoo, että se kannattaa, niin kyllä se on se todennäköisin paikka. Ja se on niin kun oikeastaan jatkuvasti. Varma nakki, kun on alan koulutus sopiva pätevä henkilö, niin sinne. Ja vaikka ihan vielä olisi pätevä, niin voi sitten oppisopimuskuvioita muutenkin siihen nostaa. Onko nyt mielessä panelisteilla joku asia, mikä haluaisi nostaa kovasti vielä esille, mitä tässä ei vielä ole sanottu? Minä voisin tietysti. Joo. Ja tietysti niin kuin siihen muuttamiseen ja työpaikkaan nyt tietysti katsotaan vaalialan näkökulmasta, mutta kyllä tietysti aina yleensä kun henkilö muuttaa, niin hänellä on puoliso tai perhettä mukana, niin myös tietysti Pieksämäen kaupungilla on paljon sitten työpaikkoja sille puolison toiselle osapuolelle. Eli meillä on hyvin vahva metalliteollisuus, minne tarvitaan erinäköisiä metallihitsaajamiehiä. Meillä on kaupan alalle tulossa isoja rakenteita ja tavallaan sinne myyjiä, varastotyöntekijöitä kaivataan. Ja samoin sitten on tämmöisiä asiakaspalvelutehtäviin, myyntityöhön, niin työpaikkoja avoinna. Siellä on hyvin laaja kirjo, mikä tukee sitä, että varmasti sille perheen molemmille osapuolille saattaa sitten työpaikka löytyä. Olemme Pieksämäen vuokra-asuntotilalla. Se on ihan kohtuullisen hyvää ja erinäköisiä asuntoja. Sanon vielä, että kysyttiin vuokratilanteesta, että katsojat kuulee kanssa. Joo. Eli vuokra-asuntotilanteesta, ja meillähän on kaupungin oma vuokrataloyhtiö Pieksämäen Haka. Ja heillä on asuntoja sitten vähän ympäri kaupunkia, että on kaupungin keskustassa ja sitten on vähän lähiöalueella ja on sitten vähän kauempanakin keskustassa tarvittaessa, jos haluaa. Ja ne on hyvin siistikuntoisia, hyviä asuntoja. Riippuen asunnon koosta, niin karkeasti 7-8 euroa neliöltä on se vuokrataso, että sekään ei ole kovin paha, jos mietitään keskusta-aluetta. Että hyvin monennäköistä asuntoa löytyy ja sitten tietysti on yksityisiä markkinoita muita vielä siihen päälle. Että kyllä varmasti niin asuntoa saa Pieksämäeltä ja mieluisankin vielä. Jos sitten vielä mennään itse siihen työnkuvaan, niin Mia Veeman, minkä sanoisit, että olisi parasta siinä työssä, mitä sä teet? Parasta työssä. Itse tykkään hirveästi olla töissä tai tehdä töitä ihmisten kanssa. Ja kyllä meilläkin, mulla on palvelukodissa ainakin, niin se on niin arkista yhdessä olemista, että siitä minä nautin. Sitten jos miettii sitä, että mikä siinä työssä mahdollisesti on hankalinta, että isommat haasteet, mistä ne muodostuu? Isommat haasteet ehkä on kommunikaatio asiakkaiden kanssa. Että on asiakkaita, joilla ei ole niin kuin puhekieltä. Et siihen täytyy sitten vähän panostaa henkilökunnan, että ymmärretään erilaisia kommunikaatiokeinoja. Mutta siihen teillä on perehdytystä ja teillä on pitkää kokemusta siinä. Kyllä, joo, ja me saadaan koulutusta siihen työn ohessa koko ajan. Ja aina kun tarvitaan, niin voidaan pyytää sitä lisäkoulutusta siihen. Joo. Nyt sitten, jos on meidän työhakijoille, jotka tuolla etänä seuraa, niin on kiinnostus noussut tästä, että mietityttää tämä, että tämähän voisikin olla hyvä juttu, niin minkälaisia askeleita tässä voisi sitten lähteä, jos lähdetään niin kuin ensin tästä opiskelupuolelta, että lähtisin selvittämään, että olisiko minusta tälle alalle.
No, nykyään ja tulevaisuudessa vielä enemmän opiskelu on hirvittävän joustavaa, eli tämä ammatillinen koulutus muuttuu koko ajan joustavampaan suuntaan, niin käytännössä se on se ensimmäinen askel ottaa suoraan yhteyttä meidän tavallaan kouluun. Nettisivujen kautta löytyy sitten löytyy tiedot ja mehän räätälöidään niin kuin jokaiselle opiskelijalle sitten niin kuin tavallaan oma henkilökohtainen ohjelma ja ne ei kaikki suinkaan niin kuin kulje samoja polkuja, että hyvinkin erilaisia elämäntilanteista riippuvia virityksiä voidaan niin kuin tehdä. Ja se on niin kuin sitä tulevaisuuden tavallaan niin kuin opiskelua ja kouluttautumista, että jokainen menee niin kuin oman polkunsa mukaan, mikä hänelle juuri parhaiten sopii. Tässä vaiheessa mainitsen kanssa, jos olet työtön työnhakija niin, ja yli 25-vuotias ja eri syistä pakotettu ammattia vaihtamaan, nykyinen ala ei työllistä esimerkiksi, niin kannattaa aina selvittää se omaehtoisen opiskelun mahdollisuus työttömyysetuudella, että voit silloin työttömyysetuudella opiskella sen kahden vuoden ajan ja sitten muilla rahoituksilla, mutta se kannattaa selvittää. No, yhteyttä oman TE-toimistoon, niin siitä lähtee. Joo, ja jos on jäänyt kesken lähihoitajaopinnot, niin silloinkin yhteyttä, että sittenhän semmoinen henkilökohtainen opintopolku niille lopuille opiskeluille, että sitten saa sen tutkintotodistuksen sieltä. Niin nekö ei ole vanhaksi mennyt koskaan? Ei ne ole vanhaksi mennyt, mutta sitten niin kuin, voi olla, että tutkintonimike on muuttunut ja silloin se on tavallaan mennyt vanhaksi. Eli silloin puhutaan vaikka vajaamielishoitajista, niin heillä sitten se tutkinto on niin kuin vanhahtava ja siitä sitten otetaan osa tutkinnosta niin kuin tavallaan hyväksi, luetaan, tunnistetaan ja tunnustetaan ja osaan se he sitten näyttävät vielä, että osaavat ne asiat, että ajantasastetaan se heidän tutkinto. Tuolla kysytään nyt netissä, Merja kysäisee, onko samanlainen tiedotustilaisuus ensi viikolla Mikkelissä 13.9. Olen sairaanhoitaja, jolla on myös johtamiskoulutusta. Onkohan heille töitä Mikkelin uudessa yksikössä? Kyllä, tiedotustilaisuus on Mikkelissä ja sitten on vielä Jyväskylässä. Ja kyllähän tämän kaltaista osaamista tarvitaan Mikkelin uudessa yksikössä, eli siinä mielessä kannattaa olla kuulolla ja seurata, että nythän meillä kohta rekrytoinnit aukeavat sinne, eli nyt sitten kannattaa TE-palvelun sivuja seurata. Milla kysyy, oliko Siilinjärvellä sairaanhoitajalle tarvetta? Siilinjärvellä on tällä hetkellä yksi sairaanhoitaja töissä, ja tällä töihin pääsee sairaanhoitajanakin ihan ohjaajan työhön, mitä kaikki tekee. Tämä olemassa olevakin sairaanhoitaja tekee ohjaustyötä. Eli sinne kannattaa olla yhteydessä. Tuolla anonyymi kysyy alalle tutustuja. TE-tutustumisjakson jälkeen menettääkö ansiosidonnaisen? Emme rankaise ketään tutustumisjaksoista ansiosidonnaisen menetyksellä sillä tavoin, jos se on meidän kautta lähtevä koulutus, mutta ne päivät kuluu kyllä sen koulutuksen aikana. Oliko nyt paikan päällä kysymyksiä, herääkö muita? Vaalialan kuntayhtymästä kysyy, että onko Vaalialalla enää työsuhdeasuntoja? Onko työsuhdeasuntoja Vaalialalla? Vaalialalla ei ole enää työsuhdeasuntoja, että siitä ollaan luovuttu tuossa jo aika kauan sitten. Juuri siitä syystä, koska Pieksämäen kaupungilla on tarjota vuokra-asuntoja, niin tämmöistä tarvetta pitää erillisiä työsuhdeasuntoja ei enää ollut. Joo. Sitten tänne kysymystä. Joo, kerroit, että teillä on kehitysvammaisille palveluja, mutta entäs sitten muille ryhmille, mitä nämä ryhmät sitten ovat? Muita merkittäviä asiakasryhmiä on henkilöt, joilla on laaja-alaisia oppimishäiriöitä ja psyykkisiä pulmia. Ja sitten puhutaan neurologista pulmista, puhutaan autisteista. Eli siinä on tiettyjä yhteneväisyyksiä kehitysvammaisten henkilöiden kanssa, mutta meillä on asiakkaita, joilla ei ole minkäänlaista niin sanottua kehitysvammadiagnoosia, vaan heillä on muun tyyppiset ongelmat, jotka ovat tehneet sen, että he ovat kuntoutuksen tarpeessa. Nyt käytiin oppilaitoksista tuolta äsken kysäisi, että miten jos kiinnostuu
niin mitenkä sieltä lähtee käyntiin opiskelu, mutta mitenkä sitten jos ihan töihin on, että nyt innostuu, että hyvä, minä lähden, nyt haluan hakea, niin, niin mitä kautta kannattaa lähteä liikenteeseen? Voi olla meihin suoraan yhteydessä www.vaalijala.fi ja lähtee keskustelemaan oppisopimuksesta. Niin se lähtee ihan siitä liikkeelle ja voi olla myöskin oppilaitoksiin yhteydessä yhtä kaikki. Siitä voidaan lähteä liikkeelle ja varmaan TE-palvelutkin osaa ohjata, että se on oikeastaan sitä, että ottaa nyt yhteyden johonkin, niin varmasti pääsee asiassaan eteenpäin. Joo, mielellään kaikki autetaan eteenpäin tässä asiassa, että ei tönitä sivuun. Anonyymi kysyy sieltä, että rekrytoitteko myös psykologeja? Me rekrytoimme psykologia, että meillä on noin 10 psykologia ja mielellään rekrytoidaan psykologia, jotka ovat kiinnostuneita Pieksämäen kaupungista kaupunkiin muuttamaan. Ja vielä Pieksämäen kaupungille, niin jos on kiinnostunut Pieksämäestä, niin mistä kannattaa lähteä lisää tietoja hakemaan? No suoraan vaikka meidän yrityspalveluista minulta tai muilta minun kollegoilta, niin varmasti mielellään vastaillaan ja katsotaan sitten vastauksia yhdessä eteenpäin. Suoria linjoja tarjotaan, niin nyt ei muuta kuin yhteyttä ottamaan sinne, eli www.vaalijala.fi web-osoitteeseen tai sitten suoraan Markus Westerneen. Lupaisitko ihan tämän puhelimella rimpauttaa? Voi rimpauttaa, kyllä. Joo. Silloin ilmeisesti Googleen laittaa Markus Westerneen ja Pieksämäkin niin sieltä, ja yhteystiedot, niin sieltä lähtee löytymään. Niin, minäkin voisin vielä sanoa Pieksämäen puolesta sen verran, että tosiaan tuossa keväällä jututin valmistuvaa lähihoitajaporukkaa ja siellä oli onnellinen työpaikan saanut lähihoitaja, joka sitten muutti paikkakunnalle. Eli hän perusteli sitä sillä tosiaan, että sillä lähihoitajan palkkatasolla, mikä nyt suurin piirtein samanlainen on ympäri Suomen, niin hänen niin kuin elintaso on monta luokkaa suurempi, kun ottaa huomioon sitten nämä Pieksämäen pienet asumiskulut ja tavallaan niin kuin muut pienen paikkakunnan kulut. Tärkeä asia miettiä. Muita asioita vielä tässä vaiheessa, mitä haluttaisiin nostaa esille? Jos ei, niin sitten kiitos kaikille panelisteille, kun pääsitte mukaan. Ja ottakaa nyt todesta se yhteydenottolupaus, että ei vaan kun meille TE-toimistoon tai sitten suoraan toimijoille yhteyttä, niin kerrotaan mielellään lisää mahdollisuuksista. Jos joku asia jäi vielä mietityttämään, niin lähdetään tällä eteenpäin. Kiitos kun seurasitte ja tsemppiä kaikille. Ai toden totta, joo. Ei nyt laita vielä poikki. Meillä on vielä pitsauksia täällä. Ja vähän leipomaan pizzaa, vaan me tämäköitä tämmösiä puheenvuoroja vielä toimijoille alalla, että kukas haluaisi tulla ensimmäisenä? Mä olen Maarit Rantakurtakko ja kuntoutuksen johtajana siellä Pieksämäen Nenon pellossa osaamis- ja tukikeskuksessa. Ja haluaisin kertoa henkilöstön täydennyskoulutuksesta, että sitten kun meillä on päässyt töihin, niin hyvin pikaisesti pääsee meillä täydennyskoulutukseen. Eli meillä on esimerkiksi semmoinen AVEC-toimintatapamalli, johon me koulutetaan kaikki meidän työntekijät, niin kuin 3 päivän koulutus. Ja meillä on tosiaan semmoinen koulutuskeskus Myötätuuli siellä, ja siellä on kouluttajina meidän omia moniammatillisia asiantuntijoita, kuten psykologia, lääkäreitä ja puheterapeutteja esimerkiksi, mutta sitten myös me palkataan kouluttajiksi ihan tämmöisiä Suomen kuruja tältä alalta. Eli täydennyskoulutuksesta pidetään tosi hyvää huoli sitten, kun meille tulee töihin. Kiitos. Oliko sitten muita puheenvuoroja paikan päällä? No, nyt sitten tässä vaiheessa kiitos kaikille, kun seurasitte, ottakaa yhteyttä ja tsemppiä edelleen työhakuun. Moi moi!